Hyvää huomenta, lapsukaiset. Mites teillä meni uusi vuosi? Mä söin paperin palasia ja ammuin raketteja. Raketti go piu piu, piu piu, raketti go piu piu. Taustalla meillä on erittäin laadukasta Silver-tason CS-pelaamista. Ja tänään me katsotaan erästä klippiä, joka hämmensi mua erittäin suuresti. Tässä kauniissa videossa Jaakko AA, tai no, ehkä se on Jaakko AA, mutta kuitenkin sen nimiselle striimaajalle tulee joku Jonnen mutsi huutamaan, kun Jaakko pelaa lasten kanssa Fortnitea. Tässä nyt ei sinänsä ole vielä mitään outoa, mutta tää Jaakko on oikeesti level 10 burger, joka vastaa ihan ihmeellisesti ton mutsin joka ikiseen kysymykseen. Terve! Kuka moi. Siellä oikein on? Ai kuinka? Pikkupoikien kanssa pelaat täällä näköjään Fortnitea vai mitä sä oikein teet? Joo, mutta siis en mä tiedä niinku, mitkä niinku peliajat jollakin on. Niinku. Tätä mä just tarkoitin, kun mä sanoin Jaakkoa burgeriksi. Tää Jaakko on niin pinteessä, ettei se oikein osaa puhua itteensä ulos pälkähästä ja se heittää tosi hyvää juttua. Mun mielestä on tosi jännää, niinku, että isommat ihmiset pelaa pienten poikien kanssa. Joo. Mut se on kyllä noissa striimeissä monessa, että ei siellä mitään ikärajoa silleen, niin kuin tää Fortnite on niin kuin nuoremmille myös peli. Joo, mä tiedän kyllä ihan tasan tarkkaan tämän pelin, ettei tarvi siitä päällä. Ne. Tässä tapaa äiti, joka kuvittelee tietävänsä miten striimit, internet ja pelit toimii, sekä superburger Jaakko AA, joka ei oikein osaa selittää asioita, vaan menee ihan lukkoon. Siis kyllä mäkin on striimeissä pelannut lasten kanssa Minecraftia, koska osa mun katsojista on nuorempia kuin mä, ja kaikista reilunta on päästä kaikki pelaamaan tutkimatta ikää sen tarkemmin. Mutta venatkaa vaan, nää Jaakon selitykset vaan paranee. Sä voit kyllä niinku en kanssa pelata, mä haluun vaan niinku tietää, että kuka sä oot. Tässä te voisitte kuvitella, että normaali ihminen vaan vastaisi, joo mun striimi on Jaakko AA, ja asia olisi sillä selvä, mutta Jaakko menee tästä kysymyksestä jostain syystä aivan täysin solmuun. No, niin mä oon tuolla YouTubessa striimaamassa. Kuka sä oot? Minä. Saanko mä kysyä, että kuka muukaan? On ne internetmutsit tosi pelottavia, hei. Siis jos tuosta iästä oli puhe, niin kyllähän mä vanhempi, mä oon 34-vuotias. Joo, mut kuka sä oot? Kuka se striimaaja sä oot? No siis, oon mä muitakin pelejä striimannut Fortnitein lisäksi, mutta tätä ja niitä. Miten voi aikuinen mies mennä näin lukkoon? Mikä sun nimi on? No oon mä muitakin pelejä striimannut. Eikö mikä sun nimi on? Jaakko. No niin pojat, annetaas uploadit Jaakolle. Hyvä Jaakko, sä vihdoin onnistuit sanoon sun etunimeen. Woo yeah! Wow! Jaakko. Kuka Jaakko? Mä en mun sukunimeä on jo kyllä koskaan maininnut missään sillä. Mä nyt näin, että sä oot niinku Jaakko AA niin. Game. Joo. Eli tää mutsi niinku näki tän Jaakon striimin ja stream-nimen koko ajan. No, onneksi se kuitenkin päätti vähän kuumotella Jaakkoa, koska tästä saatiin 5/5 kontenttivideo. Mä pistän sen talteen, ja jos mun pojalle tulee yksi ongelma tässä, meidän asianajajat hoitaa oikeasti sut sit. Hui! Varo vaan, Jaakko. Tällä mutsillaan salee juutalaisia asianajajia. Sinuna mä varoisin. Tiedä se, että me ollaan semmonen suku, että ei kannata kauheasti kokeilla. Mistä ongelmasta tässä on puhe? Niin kuin? Ei, mä pelkään vaan oikeasti, niin että täältä tulee jotain sellaisia taas, niin kuin mitä on tullut. Että viedään rahaa tai jotain muuta käsketään toisen ostamaan, niin ei mitään muuta. Täytyy sanoa, että tulispa tämmösiä mutseja useammin ihmisten kanssa jutuille. Oli meinaan sen verran legendaarisen tason video. Toivotaan, että Jaakko ei ole pakottanut ketään ostamaan Fortnite-itemeitä tai käy huonosti. Totte niin sairaita ihmisiä oikeesti. Totte niin sairaita ihmisiä. Nää trollit, jotka on täällä, totte niin sairaita. Oksettaa niinku tollanen p***ska. Totte niin p***skamaisia p***skoja. Satana p***skat! Satana p***skat! Mutta näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän. Tykätkää jos tykkäsitte ja tilatkaa kanava, että mä saisin vihdoin viimeisen 100K playbutton. Woohoo! Hei hei lapset, moi moi!